Tervetuloa, jatketaan saman tien eteenpäin seuraavaa episodia Wolfenstein The Old Bloodista. Tän menee joku tosi nopea veko, ihan hirveet vahtii koko ajan jonnekin. Me mennään nyt tänne. Mennään eetä. Ilmeen kaveri. Yritti huutaa, mutta ei pystynyt. Tehtiin lopetusliike siellä. Fatality. Kunnon finishi mun liike. Okei, tuolla on ukko. Kuinka paljon mä haluan tappaa kaikki? Pitäisikö toi? Katsotaas vähän. Siellä on yksi tuo. Oi shit! Mitä ne kurkitsi? Tuolla yksi jäbä. Tosta saisi pasautettua ton noin. Sit siellä on se iso mörkö tuolla jossain. Pau! Jos noin menis vierekkäin. Okei. Okay. Ah, se ei mennyt rikki tuo. En mä granaata rikin taas. Ootas hetki, mä räjätän ton jutun tosta. Noni. Se ei kuollu siihen. Mutta sit jalka irti. Okei. Ammuin ohi. Nyt en ampun. Elä heitä mulle, mä en tarvi. Anna kaverilles. Loppuksi. Joo, oli helppo. Fuck. Hehehe. Mä oon katsottu, että tää liikkuu tää vekuti, mut se hämäs toi systeemi tossa. Vähän hämäs, joo. Vai että tänne? Mitäs tolla putkella? On tullut käyttöön toi putkella. Think fast, blowjob. Eikö mitä? Mennään sinne. Meidän maa vasikeri. Nakki muussi sinne korvaan, no hyvä. Kuis se silleen? Mitäs? Oho, hän väisti. Siinä oli väistämis. Kotin. Saanko mä tulla jo? Älä ammu minua. Yhtään kivaa tommonen ampuminen. Kas se nyt ampu, häh? Siellä on joku hattivatti. Noh. Mitä? Vai kun R kun hakkaa, niin sen otetaan nopeammin. No en tiiä. Kultus, kultus. Etsi me kadunutta... Mitä? Joo, varmaan elämää. Siitä on hyvä etti. Tässä on kartta. Tuo on Suomi. Meitsi asuu tuolla. Hihihi. Oho, siinä on Hans Jöger. Hans Jöger. Natsi-Saksan kovin pelimies. Tää on aina ajoista jätkä. Ei koiri, ei kahvi, ei tupakkaa. Ei koiri, ei kahvi, ei tupakkaa. Okei, täällä on kuin Alppikylä. Tämmönen kivan näköinen paikka, missä varmaan tulee joku ajokohtaus. Ei, perskele! Katsotaas aseet. Ladataan. Jos on tarvis. Lata, hirveä kiire! Lata, hirveä kiire! Okei. Noniin, ovi menikin, kiva. Otapa tuo. Mihin se meni se jäbä? Siinä se. Granun heitti joku ukko, kiitti. Aina halunnut granaattiin, mukavaa. Aha, tää menee rikki. Mennään ton roskiksen.
Ei sinne pääse, fuck. Roskiksen taakse pääse kestää vaikka mitä. Ammuin vähän huonosti. Sitä en ampunut huonosti. Sekin kuoli vissiin siihen. Nyt tuli ranaatti, joka viekkuu. No, sieltä tulee Rambo 2. Tuolla tommonen jäbä American Sniperin kaveri. Se olisi Nazi Sniper. Oliko se siinä? Ei, on täällä vielä yksi tommonen nuuskamuikkunen tossa, saatana. Niitä tulee lisää. Ammunko ohi vähän? Huihto moi! Kuis se nyt tolleen tuli tohon. Iina oli venyttynyt auko sillä jätkällä. Kuka sen ampuu? Ku hullu jäbä. Kuoliks? No ei, kuollut. Nyt varmaan. Pääsikö mä ajaa? Nyt loppuu. Mitä se huutaa sen? Onks teillä vielä kaveretta? Mä halusin tervehtiä niin. Aktum! Ai saatana. Ai vitsi, vähän makea auto. Mikä se on? Tässä on vissiin radio. Onko siistin näköinen vekoti? Päästikö me tänne? Siinä oli armori. Ikkuna auki. Eikö mitä? Just. Oh yeah. Security 5/5. No niin just. Tää ei voi päättyä hyvin. Mikä tuolla on kyydissä? Ei helvetti. Se on tuollainen sarkofagi. Niin. Hemmottis. Oottas hetki, mies. Aha, juu. Niin. Tää on ihan reilu setti. Reilu setti, kyllä. Aha, semmottis. Kyllä, joo. Ehkä me käytetään sitä snippaa tossa. Vähän tuntuu siltä. Pitäis vissiin snipailla vähän. No, se on kädessä. Okidoki. Fakka mun ohi. Taas, mitä helvettiä? Missä se ropelimiehet? Tuolla on yksi. Ai, perse on mun ohi tosta. Nami nami. Mikä juttu toi nyt oli? Ja taas ohi. Terve sullekin. Noni, ja sit toi herää tot ihan saleen. Just nii. Mut taas noin hämmärit. Hammer fucking time. Pitäis vaan päästä vähän lähemmäks sitä. Vai onks siitä tota... lataustauko näköjään. No, mä voin mitään snipoilla sitä. Ja en voikaan enempää. Noni. Fucking shit! Lipastan vähän paukkua. Matti myöhässä tullo, vitsi! Toivottavasti tää nyt ei aloita jostain ihan hornan tuutista tästä sisältä. No, just tästä mä haluaisin aloittaa. Okei, mitäs sitten? No nyt se sitten tulee. Okei. Voinko mä mennä tänne piiloon? No voihan mä mennä, mutta aika huono piilo. Ootas hetki. Melee! Melee!
Mitä hittoa? Ai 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 ai, kun sattuu sinun paukut. Voi hillo. Hillo muussi. Oh fuck. Mä lähden menemään. Ai mekä. Se on ihan easy. Älä levittää tolle. Dudi! No, mitä sit tapahtuu? Hui hitto. Oh my god. Onks mun paikkuja? No, mun vähän se. Joo, mitä sit? Lähtiks menee? Ui vitsi, mä saan paukku. Eiku en saanutkaan, mutta mulla on kumminkin paukku siellä. Ota sit tommonen yksi vaan. Moi moi! Moi moi! Älä... Hei, tolle ei tee mulle. Onko tää semmonen, että tässä pitää niinku juosta vai helvetti? Ai perkele, kun sattui muuta vähän noin. Oho, melko kinkkinen. Joku on pistänyt mun viesti. Veikka, että se on induction. Ei, saatana! Eikö mitä? Nyt se tulee se. Moi. Minä juoksen nyt. Pyssyn käteen ja otan. Juoksen tänne. Katsotaanko, onks tää mitään siistiä. Jasi, moro! Mitä? Mörkö? Jos mä meitä katon tänne kuule, se on ihan käsittynyt mua. Joo. Se on aika paha toi tommonen robottiruttu sen kaveri. Missä sen pyssy nyt on tossa? No missä? Ah oh, joo, en tiedä, johonkin me ei pyssy. No voin mä täälläkin olla kuule. Röpötän sua kuule täältä, jooko. Kiva. Ah, sehän huitas aika täysin näkö. Yes. Pitää ottaa vaan ihan rauhallisesti. Rauhallisesti hyvä tullaan. Mä oon kyllä se yhä pyssynyt jostain. Mihin se hävis? Vai osko toi hyvä? Tos nipa. Ja mulla on vaan 5 paukkua, se on ihan hyvä. Tuukko ne? Nyt se on tosta pyssy. Mitä hittoa? Pystykää tästä tappaa tässä. Loppu paukut siitä. Otas toi tuommoinen pyssy. No, tulin. Au. Kiitti. Mulla olisi tähänkin paukko, mutta se on aikamoinen plösäys, mikä se tullu. Vähän niinku noin. Ei nyt ihan onnistunut. Joku piuha jäi mun varpaatten väliin. Okei, siis... Ei sitä nyt oo tossa. Oh fuck. Ja nyt se saa ilmestyä tonne, joo. Se on niinku tossa sisällä. Aika reilu. Mistä sä niitä paukkuja nostat?
Osta. No, vedetään tällä pakun. Tai yritetään. Hui hitto, se huitas. Ai saatana. Ai hitto, miten se pystyy vetää tosta saatana seinän läpi? Niin, niin, kyllä joo. Mä nyt koklaan nyt juttu. Siellähän se oli. Sit se tulee vähän helvetistä tuon päälle. Joo, kyllä. On taas tämmönen tosi reilu setti. Vaan pitääkö toi juosta vaan karkuun? Mä en kyllä nähnyt mitään paikkaa, missä pystyis juosta. Kohta toi trikkeri tää puolella. Hui! No tänneks se huutoo. Ihan niinku no problem. No moro. Hyvin pomppaan ton. Joo, no mennään tähän sitten. Okei, nyt mä koitan se juoksutaktika. Jos silleen meni, ei mene millään. Ei mene millään. Pistoli juoksee nopeeta. Ammusta on hyvä. Sitten tää lataa tälleen fucking nopeesti. Noniin, moro! Ei tässä nyt oikein pääse mihinkään. Sen pitää vaan taistella sitä vastaan, kun se vetelee turpaan tossa ihan täysin. Musta on hyvä. Jes, otetaan lisää paukku. Ai perskele! Osukaa näin kun vetää tohon. Shit! Jaa. Kyllä. Voi jumalauta, nyt oikeesti tää peli on ihan hieno. Ihan hieno setti. Saatiin vissiin save point. Mitäs sieltä sit tulee? No on joku sata jäbä. No ne saadaan näin. Jos osuta. Oliks tossa se vihollinen? Tossa uka. Aha, miten se meni päästä läpi mun? Pää lähti irti sieltä. Joo, mikä sieltä sieltä tulee?
Yes. Mitäs sä haluis ottaa paukkuu tossa? Ammutaanko vähän ohi? Jaa, sit loppu paukut siitä pyssystä. Erittäin siistiä. Ei sulla suojaa enää se kuule siellä. Yes. Voinko mä mennä pois? Aatos pitää käyttää tuota. Huhhuh, mitä menoa. Sitten vissiin tänne jonnekin. Noin. Joo, mennään vielä vähän matkaa eteenpäin. Kiipetään tänne näin ja sit pistää seuraavaan save pointin. Ja sit lopetellaan. Nyt taisi tulla save. Käydään vähän kattoo. Mitä täältä löytyy. Tulisiko ihan katsiin? Joo, taitaa tulla. Joo. Päivä. What's your name? Annette. What is yours? William J. Blazkowicz, US military. Blazkowicz. Father used to call me Billy Boy. Billy. Some people just call me BJ. I like it better. BJ. You look like a BJ. Thanks, I suppose. Okei, okay, joo, jätetään tätä tähän näin. Jatketaan tästä ensi kerralla tosiaan ja ihmetellään mitä tapahtuu. Varmaan tää on erittäin siistiä. Mutta ei siinä. Tsekataan se silloin ja näin. Moro moro.